Nämä upeat kodit sijaitsevat meren äärellä Oulun Pateniemen rannassa. Täällä ainutlaatuisessa ympäristössä voit nauttia lumoavasta merellisyydestä ja kauniista auringonlaskuista. Alueella on loistavat mahdollisuudet virkistävään ulkoiluun. Voit lähteä tunnelmalliselle iltakävelylle, uimaan uimaranne tai reippailemaan läheiseen kuntoilupuistoon. Tässä leikkipuistossa lapset viihtyvät. Ruokakauppa, koulu ja uusi päiväkoti palvelevat lähellä. Asunnon iso terassi ja parveke kruunaavat kodin. Isot pihat avautuvat parhaimpaan etelä-länsisuuntaan, jolloin pääset nauttimaan auringosta koko päivän. Täällä asuminen on viihtyisää, luonnonvalo tulvii sisään isoista ikkunoista. Soita tai lähetä sähköpostia. Kerron sinulle mielelläni kohteesta lisää. Kohteesta lisätietoa nettisivuiltamme www.nastarakennus.fi.